Automaatti vaihelaatikko autossa. No, viimeisin auto tuli Kempeleestä ostettua sitten. Kempelen tietää, että Zeppeliin niin kun mennään, niin oikealla puolella oli auton joka enää ei ole toiminnassa. Ja voijakkerihan sieltä napattiin ja kävi sieltä itse asiassa ihan muilla asioilla käytiin sauna semmonen peräkärry vuokraamassa ja niin siinä oli sitten semmoinen ensi-ihastusauto, kun näin luun valkoisen voijakkerin siellä, niin mä että onpa jumakrauta hieno auto. Mä pidin käydä katsomassa sitä ja hintakin oli ihan sopiva, ei mikään älytön, mutta ei mikään pienikään. No minä sitten ihan heitin vaan, että jos tuolle saat rahoituksen, jätin käytekortin, että saat rahoituksen ja sanoin summaa, että mihin summaan kuukausi erää tulee, niin minä haen sen pois. Mulla oli Honda silloin ja Civic Honda. No okei, ei siinä mitään. Pari viikkoa meni ja soitto tuli, että tuu hakemaan autoja. Minä, että mitä? Ja no sitten muista, ai niin, voijakkerihan se on. Ja mä että no perkulle, kyllä se täytyy hakea. Ja ei muuta kuin Civic sinne, siitä sai tosi hyvän, todella hyvän vaihtoon sai kyllä Civicistä. Hopian värinen kattoluukku oli ja siisti pelihän se oli. Ja sekin olisi kyllä mulle kelevannut, mutta se veti se voijakkeri niin paljon, että en mä ei se oli pakko saada ja sen minä otin. Ja siinä oli sitten automaattivaihelaatikko. Siihen hetkeen mennessä en ikupäivänä koskaan ole ajanut automaattilaatikolla henkilöautolla. No jos rekkoja ei aleta tässä saivartelleen, niin en ollut todellakaan ikinä ajanut, en edes koskenut automaattilaatikkoa. Hommahan ei ihan etenenyt ihan niin kuin strömpsöissä heti, että kyllä mä niin kuin sanon ensin liikkeelle ja mä kävinkin sanoa sitten, että en mä saa liikkeelle, että mikä tässä on, niin se sitten katsoi, että no yritäpä ajaa. No siinähän oli se justi, että mä painoin jarrua siinä, kun ei ollut tottu, että mihin mä sen toisen jalan laitan. Ja no sitten se näytti ja 20 minuuttia siinä nytkytteli ja pomppii siinä pihalla ja sen jälkeen ei mitään muuta kuin menoksi ja homma hoitui niin kuin se iät ajat ajanut automaattilaatikolla. Huoltohan pitää olla tärkeä siinä sitten A-auton väristä käydä huolattaa, se on halvin mahdollinen, tietävät Jenkeistä kaikki, niin vaihelaatikkoa piti siellä joka vuosi öljynvaihto, niin se pysyi hyvänä, eikä maksanut hirveätä todellakaan, mitä se olisi maksanut jossakin merkkiliikkeessä tai jotain muualla. No yleensäkin sitten kun tullaan vaihelaatikkoon niin, että kaikki sanoo, että joo, ne menee rikki ja ne on huonoja. Onko ne huonoja? No jenkit on tehnyt varmaan, mä en tiedä, mutta mä heitän, että 50-luvulta tehnyt vaihelaatikkoja, tämmöisiä automaattilaatikoita ja niin poispäin, että ei se nyt ihan mikään uusi keksintö ole. Ja niin varma pelikko voi olla, jos siihen tulee jotakin nykimistä tai jotakin, niin öljynvaihto, mutta se on todella tarkka sitä öljystä, että mitä öljyä ja kuinka paljon. Ja oikealla, kun se vaihdetaan, niin sitä välillä käydään koeajolla ja ajamassa ja kokeilemassa, lisätään ja laitetaan ja näin poispäin. Se ei ihan kaikki, jotkut vain lätkäsee sinne jotakin tankista jotakin öljyä. On samat viskositeetit ja on samat joo, ei. Se on moppariöljy ainut, mitä sinne laitetaan. Tästä sinne ei kannata laittaa mitään. Annattaa sitä ajella vaan ihan neillä, koska nehän on tarkoitettukin alun perin, että niihin ei vaihdeta öljyjä. Ettei sen puoleen. No, sitten ei mä tiedä, ei se tehoja vienyt, se kyllä kick off hash. Ei muuta kuin painat suoraan tällä pohjaan, niin nykäisehän se lähtee kyllä saman tien. Ei se mieti mitään siinä. Kuuluuko ääniä laatikosta? Ei kuulu, ainakaan multa. No, ei niin muuta voi sanoa, että helppoa ajaa. Ja tästä jos autoa itselle laittaa, niin
aina ehdottomasti automaattivaihteinen. Ei enää näitä N-vaihelaatikoita, että ei tulisi todellakaan mieleen. Mutta kyllä niilläkin voi ajaa, ei se siitä kiinni ole. Mutta kyllä niin ihan kaikista paras vaihelaatikko, mitä voi niin olla, niin on ehdottomasti automaattinen. Myös jos veät kärryä tai vastaavaa, huolehit vaan sitten, että laitat sen oikealle kohdalle, kun siinä on niitä A, B, C, D, niin siinä on merkitty sitten kärryvetto ihan oma kohtansa. Jos veät jollakin normivaihteella kärry Oulusta Helsinkiin, niin vaihelaatikko on kyllä sen jälkeen entinen, että ei sen puoleen. Eli kun sitä oikein osaa käyttää, niin parempaa vaihelaatikkoa ei ole olemassa.